Tällainen pikku riiviö on ollut nyt 2 yötä sitten kotona. Totuteltu vähän molemmat puolin ja toisin, että tutustutaan toisiimme. Ihan suhteellisen hyvin on yöt mennyt, että pari kertaa yössä on käyty pissalla ja ulkona ja pissa on tullut ja kakkikin on tullut tänne ulos pari kertaa ja kerran on sitten olohuoneen maatolle tullut, mutta ei se mitään, siitä putsattiin ja sitten pyyhkästiin vähän kloriitilla, niin lähtee sitten haju pois. Ruoka ei ole oikein vähän huonosti maistunut, että se varmaan vielä on uutuuden piikkiin menee, mutta on kuitenkin syöty. Laitoin tässä vähän hidastekuvaa, kun kaveri on kuitenkin niin nopea liikkeessä, niin näkee vähän tässä paremmin näitä menoja. Tuo täytyy vielä sitten pentupanta ja kevyt hihna käydä ostamassa. Saadaan ruveta vähän harjoittelemaan hihnassa kulkemista.